No niin, tervetuloa mukaan Massiakka 61 pelivideoiden pariin ja pelataan tästä vielä toinen osa tästä Subnautica Pale of Zero osa 2. Vaikka tää julkaisinkaan, tää varmaan seuraava tai siis sitten vaikka täytyy katsoa millä viikolla tää julkaisen, että voihan olla, että teen sen ekan osan tälle viikolle ja tän toisen osan sitten ensi viikolla. Kun niin ostin tämän tänään tämän pelin ja katsoin tuossa yhden videon, suomalaisen videon alkuosan ja tein pieniä virheitä siitä alkua, kun en englantia niin osaan, niin tein sitä virheitä niin siinä alussa, niin eiköhän jatketa siitä, mihinkä jäätiin. Ilmeisesti alku meni ainakin oikein, että mitä tein tässä viimeksi. Tuo alku meni oikein, mutta joo. No niin, mennäänpä sitten siihen. Mullahan on tää lataus. Katsotaan, oliko tää siinä, missä mä... Joo. Mennäänpä katsomaan sitten. Mennään ainakin siihen kohtaan, missä mä siinä videolla... Mähän oon kattonut koko videolla. Jätin sen puolesta välistä poikki, niin mennään katsomaan siihen kohtaan asti, mihin asti mä siinä videolla olin. Katselin sen jutun. Yritetään siitä selvitä sitten eteenpäin. Päästäänkö me siihen samaan paikkaan, kun meni vähän pieleen tuossa alkoi. Olin vähän liian varovainen, että jätin kesken se homma siinä, niin olisi pitänyt jatkaa eteenpäin, niin en sitten päässyt sinne asti, mihin sinne pelaaja sinne videolla pääsi. Mitä nyt? Mitä nyt? No niin, näkemiin sitten vaan. Kai se on mentävä. En tiedä mistä semmosen... Tuohan pitää tehdä tai löytää sitä. Kai sitä niin. Tämä on kivaa, tää on pimeä yö. Sillä pitää olla yö. Pitääkö odottaa päivää? Päivän tuloa. Ei tuonne pimeäseenkään vitsis lähtee, kun vähän kuumottaa lähtee tuohon yön pimeyteen. Pitääkö mä odottaa päivää, että mennään sitten kun... Ehkä mun pitää päivää odotella. En tiedä, jos menee mönkään, niin täytyy odottaa sitä alusta. Toivotaan, että alkoi pimeä yö on. Ne viittis yöllä lähtee sinne. Tuollakaan oikein mitään oo enää. Niin, tabulaattori. Mullahan ei oo tässä nyt. Tää inventori on. Mulla ei oo mitään tässä. Tänne kuulemma laskeutuu joku alus sitten, kun mä pääsen eteenpäin. Semmonen moduuli. Jostain taivaalta tulee joku moduuli. Mun pitää asettaa sinne asumaan, kun mä löydän sen moduulin ensiksi, kun... Niin. Vittu, oikein lähtee tonne ennen kuin toi... aurinko paistamaan alkaa tuo. Ei mä mitään tää pysty tekemään, kun mulla ei ole mitään toimintoja lyödäkään millään, kun ei mulla mitään sukupyökkää. Tässä kuitenkin tässä valoissa on vähän niinku... Uhuh. Joo, me ei enää takaisin päästä, että se on semmoista. Ois pitänyt uida sitä käytävää sinne pitemmälle, mutta mä en ymmärtänyt sitten, että mä luautin ja lähdin takaisin ja mun ei edes pitänyt, mutta en mä tullut tietää, että sinne pitää jatkaa matkaa. Mä joudun odottaa tän yön täällä. Mä viittin tuonne pimeeseen mennä, kun ei siellä näe mitään.
viitti tonnekaan mennä, kun ei sielläkään ole mitään. Oli vähän pimeä. No, tehdään tämmönen seikkailu. Jatketaan tästä. Vartutaan tonne. Tulis nyt se päivä. On niin pilkko pimeä, että mä haluan lähteä sinne. Pimeys lopuu. Tuossa on tommonen lamppu. Aika kirkas. Mistä toi saa energiansa? Jännä lamppu, kun tuossa saa jostain energiaa. Miten se riittää sähkövoima tässä? Miten se käy nää lamput? Miten ne saa energiaa? On ne jotain ihmepaloja. Ne on niin tehokkaita kai. Niin on tehokkaampi kuin ledi. Nyt alkaa päivä valostumaan. Hyvä. Siellä on salamat iskee. Tonne ei päässy, niin kuin sanottu. Meidän pitää vaan jatkaa tänne päin matkaa. Katsokaa mitä ukonilma täällä on. Tänne se pitää mennä. Päivä koittaa. Kyllä on kovat ukonilmat. Kai se pitää mennä sitten. Ei muuta vaihtoehtoa. Tänne sitä mennään. Tänne mennään. Sitten en tiedä mitä te... Nyt ei vielä tarvitse sentään. Ne on jäinen. Jäästä näkyy läpi. Pakko se pudottaa tästä. Aika hyvin pudottautui. Tästä ei varmaan pääse takaisin enää. No, me mennään eteenpäin. Tää sataa vettä, miten se on mahdollista. On ilmasto lämpenemässä. No joo, tänne sit oltis... Tänne asti meni ihan oikein mulla. Kohta toi romahtaa. Tuo näkyy vielä rakennukset, kattokaa. Mutta kun mä menen tonne, niin lumimyrsky tulee ja siellä olisi vielä kaikki. Kohta ei niitä enää ole. Nyt lähti päivä. Tohon kun menin, niin sinne menee kaikki kaatuu. Mä menen lähemmäksi, niin se romahtaa toi. Nyt se vielä on tossa. Mä menen tietyn tähän ja niin... Nyt se puto. Oi oi, sinne hajosi. Ei, ei. Jai jai, nyt hajosi joku lasi. Your environment is no longer safe, and your PDA has rebooted in emergency mode. Be advised, high wind speeds will cause lethal exposure in 4 minutes. Tänne. Se on joku paikka, jos mä saan vettä happeen väliin. Tää on vaan tämmönen taukopaikka, mut kumpaa sulta on? Tuin tuas. Mistä tonne päin mennään? No niin. Täällä ollaan. Täällä ollaan nyt sitten. Päällä mä seison oikein. Nyt ollaan tämmöisessä paikassa. Tänne mä olisin äsken pitänyt tulla, mutta... En nyt tullu. Tuolla on joku
Robin, come in. I copy. I'm out in open water. Stay where you are. I'm sending a rescue shuttle. No, I'm okay. I just need shelter. Fine, I'm sending a temporary habitat instead. Look up. Thank you, Sam. Call me when you get there. Tuot tulee, kattokaa. Tuot laskeutuu. Mihin se putoo? Tulee päälle. On kyllä putoo. Ai. Mihin tuo tulee? Älä vaan päälle tuu. Kattokaa, mihin tuo tippuu. 3,5 metrin päähän. Mut se voi tulla. Mihin tuo laskeutuu? Me mennään sinne sitten, mihin se laskeutuu. Tonne päin johonkin. 200 metriä. Ahaa, tonne päin lähetään. Veteekö se tippu? Mitä ihmettä tapahtuu? Mitä ihmettä? Vedessä. Mitä ihmettä? Veden alle. Ja se toisella tyypillä. Mun mielestä sillä tuli tää jo. Sam, I'm at the habitat. Any word on Jeffries? Nothing yet. And the facility? It said my name. I need to know why. I know. Make something to eat, get equipped. I'll have answers by then. Will do. Sukellus, mitä tarvitaan? Oho. Ruokaa varmaan. Kai se täytyy lähteä hittymään. Ja pitkälle. Mitä toi juttu? Mitä mä oon? Pitää saada sitä. Discovered. Tehdäänkö me ruokaa vai vettä tässä? Ruokaa. Nyt mitä teet? Mä olen ulos. Ei sitä! Missä se ovi on? Mistä se ovi on tuossa? Lisää kaloja pitäisi löytää. Kannattaa kyllä tehty jostain. Tästä otetaan kala. Otetaan happea nyt eteen. Missä se tukikohta? Mennään sinne vähän tekee ruokaa tässä. Samalla tehdään yksi tärkeä asia. Tallenna peli.
Minä on se paha. Kannattaa tallentaa peli tässä tilanteessa. Vettä. Vettä tehdään. Ruokaa tehdään. Joo, me tuot vettä. Vettä varmaan vielä käytetään. Otetaan toi ruoka. Tai me saadaan vettä 20. En tiedä, voidaan sen ottaa se sitten. Uhuh. Jos en olisi katsonut sitä videoa, niin en olisi tietäkään. Nyt katsotaan. New creature discovered. Kenen pois sinä siitä. Täytyy löytää jotain raaka-aineita muutakin. Raaka-aineet. Mä en yhtään tiedä, mitä mun pitäisi löytää. No nyt sinne me. Sinne. Tänne sieltä. Missä se on se kala? Ai, kun lehti pois. No, ruoka jää saamatta. Tossa on joku. Mitäs meillä on nyt? Meillä on tota... Miten kauhean ruokaa tosta? Mitäs muuta mä saisin? Tommonen... En mä sitä... Sillainen kumi. Lasia pitäisi löytää. Miten mä patterin teen? Miten mä syön ton kalan? Tänne kun mä saan laittaa tavaroita. Otetaan ne sinne, kun nyt kannata kantaa mukana. Siellä on lisää kalaa. Löytäisi yhtä. Saada tota... Niin, se on siellä. Paria. Saada semmonen... Punaisia noi. Toi paiko hirviä vaikka. Se hummattaa jostain semmonen... Kalat saa olla siellä, mutta mitäs me... Mitäs me tota... Otetaan toi tonne. Joi. Sitten tää tänne vielä. Noita. Kuparia.
siihen sinne. Täällä on kyllä toinen. Kävisin tota... Eikö se on pressiä? Me vois tarvikkaa. Me tarvisin tota... Se täytyy varmaan sit vihreä, sweetmesti tarvii sitä. Joo, mä tarvin tota, mä tarvin siihen. Joo, mä teen ton puukon. Koska ilman puukkoa tästä ei kyllä tule mitään. Tehdään puukko. No nyt! Ensimmäinen työhallinta taas noin vähän saakaan pois ja pannaan. Tää pimeä on. Loppuuks tää sähköä kai? Pannaan tallennat tuohon taas sitten, ettei käy niin. Nyt meillä on pimeä, tää on aika pimeä näköistä. No joo, mitäs muuta meillä on? Nyt meillä on sähköä. Sitten tästä tekee ruokaa, mutta ei vielä tehdä. Vesi voi olla sitten kyllä, että meille. Jaha, mitäs sitten tehdään? Nyt meillä olisi tota puukko. Toi, mä teen titani. Tämä batteri on muuten tekee. Niin mä tarvin, sen tonnus. Sitten kanne pitäisi tehdä. Batteri täysin. Ja joo, kyllä mulla on... Mä täytyy se... Mä laitan nää tänne, nyt nääkin tänne. Mä näitä viittän niinku rahailla mukana niitä näitä tavaroita. Näitä on ihan turha näitä. Näitä on vähän kova hommata noita. Olis näitä kaloja, niin nehän voi tehdä varmaan, ne säilyy ne tuolla. Sitten kun ne paistaa, niin saa täyden teho. Ollaan säilyy tossakin. Kannatan mukana niitä rahaa. Mä yhden niistä kaloista paistan. Vähän ruokaa tuossa, joo se on ihan täys 23. Minun täytyy lähteä katsoa vettä täällä, vähän pimeähän tää on, mutta se on vaan pakko. Tuolla on tommonen kala, mikä mä haluan. Hyvä. Kyllinen vettää. Pitäisikö mun tehdä sitä? No niin muuten, missä ne pesä on tuossa? Tässä tää. Joo, ilman muuta tehdään se kala nyt tommoseks vesipulloks. Me saadaan siitä 20 lisää sitten kun tiukkapaikka tulee. Ja vielä tarvitsis sitä ottaa tai mitään muuta. Sillä mä en tiedä yhtään. Täytyy olla sit kalastamassa olla. Oi, se oli täydellinen. Tää on helpompaa tää kalastaa, mitä tämä on. Se tietysti jättää joku kimppuu tuo. Ei pitäisi oikein mennä sisään, koska se loppuu happi. Ai niin, mähän voin hakea muuta mitään muista. Mennäis takaisin. Mä laitoin varmaan sen veitsen kukaan niin tonne varastoon. Mä laitoin ihan varmasti sen veitsen sinne varastoon, kun mun piti laitoin tonne, tänne sen veitsen. No itse, mihinkä se katosi? Torake se on veitsi. Joo, täällähän täällä. Ei tässä ole mitään järkeä laittaa tänne sit veitsen. No miksi toi tohon tuli? Tää pitää panna tonne. Ei se mekkää, se pitää panna tonne ja... No joo, mä laitoin tonne vahingossa. No pannaan tuo kala tonne. Mun täytyy ottaa varmaan se vesi. Kannattaa juoda se vesipullo niin, koska tää... Nyt mennään katsomaan, mulla on toi veitsi tossa. Mistä mä saan sitä? On niin pimeäkin, että mä näen sitä. Kannattaa saa pinnas olla.
tässä muuten oli semmoset. Mä en näe mitään. On niin pimeä, että mä näen ne. Tuolla on kaloja. Oi, mutta tuolla on tommonen kala. Joo, kakkonen. Pitäis löytää se, että ihan oikeesti se tota se. Mä sanon, että saako nyt kerää, ei näyttää kerää saa. Mä yhtään tiedän, missä se on se. Oliko se tää päin? Joo, 24, 23, 20. Mitä löytää se paikka, mistä mä saan niitä? Missä mun tukikohta on tuo päin? Taas happea tästä. Mä haluaisin löytää sinne kasvit. Mä en näe mitään täällä. On niin pimeä, että mä näen sitä. Missä mun tukikohta on tuolla? Mitään tietoa, missä päin ne on ne. Katsotaan taas, tulis nyt se valo. Signal location uploaded to PDA. Joo, ei täs nyt joudu. Robin, the boss wants a sit rep. I'm cold, I lost all my gear, and I'm no wiser to what's going on. But I'm alive. I can't authorize another drop. Hold on. There's an emergency cache. Hasn't been touched since the scouts landed 6 months ago. Could be useful. Send me the cords. On your HUD. Paistetaan. No eihän en paista. Yhden veden teen siitä. Mennään mä tänne. No ainakin on ruokaa. Me kannata tehdä ennen veden mä pidän mukana. Mitäs saa sitä sivokkaa? Missä päin se on se kasviosuus? Missä ne on ne tommoset puumaiset? Tuolla. Äsken mä en nähnyt sen nimittäin, kun tää on niin pimeä. Mikähän petokala toi. No itse. Eikö enempää? No joo, mennään tänne. Se on mun pesä. Sainko mä siitä jotain kerättyä? Jotainhan mä keräsin. Ottiko se sinne kuituverkko? Joo, kreepyydes. No niin, antaako se mun kuituverkko nyt sitten tehdä? Mikä tää? En mä valo heitä halua. Mä haluan sen. Tää on niin patterin tehdä. Nyt ei nakkaa näitä. Miten se kuituverkko on? Mistä mä saan kuituverkon tehtyä? Ei tää on. Tuohon, mikä toi on. Toi.
Antistrolli, mä en mä sit halua, kun mä haluaisin tämmösen halunna. Ja ripon plantteja, en tiedä. No, ei se ollut toi. Mennään toi tonne. Mä otan yhden tommosen, niin saan tota... Maistetaan. Kala tosta. Aina happea jatkuvasti. Tässä on vähän semmoista. Mikä, mistä mä löydän semmoisia kasveja, semmoisia vihreitä, uudennäköisiä kasveja? Missä päin niitä olisi. Semmosia kasveja. Semmosia juttuja yhtään missä. 18. Mä haluaisin semmosia. Haluaisin tehtyä semmosta. Missä sit on sitä juttuja? Mennään nyt tonne päin taas. Se on luvallista. Missään nyt. Pakko mennä ylös. Missään sitä voisi olla? Takaisin, kun on vesi alkaa loppumaan. Ei vaan löytynyt semmosia juttuja. Pannaas tänne näitä. Paistan yhden kalan. Pari on ollut aika hyviä. Tää vesikalaa. Mistä mä saisin semmosen? Pitäis mun mennä joku... Mä menen takaisin tuonne. Viisaana savetaan tää peli.
ikäviä yllätyksiä. Mennäänkö me joku tai mitään semmoista niin. Itse mä haluaisin sen löytää. Mä haluaisin tehdä. Haluaisin tehdä semmoisen, millä mä saisin. Kerta kaikkia ole. Missä päin niitä olisi? Mä saisin ton. Mä voin noin syvälle mennä, kun mun pitäis löytää semmonen. Mä saisin semmosia vesikaloja nyt tästä. Mä saisin vettä sitten. Missä on semmosia, niitä semmosia? Onks tuolo? Mitäs näitäkö ne on? Just näitä, pitoossa näkemiin. Oxygen. Oi. Justi, täällä on näitä tämmösiä, missä päin me ollaan, noin kaukana. Nyt mennään. Löydettiin vettä saadaan. Aika kauaksi ehdittiin tulla. Pitää tehdä happisäiliö toinen, isompi. Se auttaa paljon tässä pelissä alussa. Happusäiliö. Puukko on tosi hyvä ja happusäiliö. Ai, näin on hankalia. Teräs vettä. Tai tota. Batteri pitää tehdä ja sitten mä tarvin tuon skannerin. Ensiksi tehdään tuota batteri. Sitten otetaan tuolta yksi hop. Tänne sit vettä laittanut. Otetaan sieltä vettä vähän, että tuli. Noin. Sitten me tehdään. Tehdään kanneri tänne. Mä en tiedä, miten mä tarvin siihen, että mä saan sen happisäilyä. Mistä mä saan tehtyä yteisiä? Ai niin, kahdesta samplesta. Pystyä mä tekemään sampleja. Onhan mä näitä. Itse mä en tajunnut taas. Miten koko ajan mä pystyn tekemään? Itse on. Minulla on niitä kaksi. Mulla on joku yksi niitä. Mulla on vaan yksi noita tommosia. No mennään katsomaan. Niin mä tarviin kaksi tommosta, että mä saan happisäiliön. Niin mä tarviin tuonne puukkoa kuitenkin. Missäpäin se oli se kasvu. Voin aloittaa vaikka tuosta kakkosesta. Mä nyt katsoin sitä.
kasveja. Missä päin se oli se vihreä. Mitä oikein tähän suuntaan? Oli kyrinä vaan jossain. Mä näkisin vaan missä täällä on se vihreä. Menee liian kauaksi, niin sekin on vähän huono. En tiedä yhtään, missä päin mä olen taas. Mistä päin mä näen semmoisen toisen? En näe mitään tää pimeydessä. Ei nyt oikein vitsis lähteä liian kauaksi. Kun menet tuonne sisään, mä olen olemassa. 18 minuuttia, tuossa nyt päivä. Vaikka kalastanko mä sen ajan tässä. Oxygen. Joo. Ei kun saa hyvä säkä oli. Justiin siihen suuntaan olin menossa. Olisikohan nyt päivä jo, että mä saisin hakea lisää niitä juttuja. Liian kaukana. Tää on nopeampi uimaa kuin täällä. Saamme happeekin olla. Vettä. Missä se on? Joo, missä se on tossa alla? Vaperikaatteri voi tälleen tätä mä en pysty torakeen seinästä. Vaperi
navigaattorin pystyy tekemään sitä ovi. Eikä. Okei. Nyt mä osaan ilmeisesti mulla on osaaminen. Tuossa muistuu, että tämmösen sain, tämmösen vaporikaattorin pystyn tekemään sitä tarvitse. Mä muuten pystyn tekemään sitä tukikohtaa. Mulla ei ole sitä osaamista sen tukikohdan rakentamiseen. Mikähän toi? Ai se on liikkumiskeino. Kato, millä voi liikkua. 5 tommoset sampleja ja titania. Niin siinä varmaan voi liikkua. Sitten onkaan se semmonen... Ai ai, 23.6, 23.20, 14 minuuttia aikaa. Mitähän ei pimeydestä näe. Olis päivä. Katsotaas väliä tänne. Tuolla jotain viskeä, jotain taivaalta. Mitäs? Mä en tiedä missä pohjaa meitä. Okei, mitäs tää näkyy? Vähän karun näköinen maisema. Sehän se meidän tukikohta taas oli taantos. Tässä olisi hyvä olla semmoinen merkki. Pinnakardia. Niin, otetaan happea. Mä löysin ihan oikeesti nyt sen. Nyt mua vettä vetää. Mistä mä saan niitä? Tuolla. Tuolla on. Mennään taas hakemaan lisää. Oksidit. Oikähän se on, missä päin mun koti on tuolla. Varmaan voi lähteä hakemaan. Noin kaloja mä vitsi tappaa. Tänne ei soi. Mä ne olla. Voi nyt ehkä pyystää niitäkin, mutta mä ne vitsi hyökkää kimppuun vielä. Tää ilmas kun tää on. Kukko kädessä, kukko pois. Katsotaan. Uitoverkko, kyllä. No, 2 titaania tarvitaan. Nehän me löytyy. No niin, pannaan näin vaikka tänne. Näitä tarvitaan. No mä voisin tehdä vasta kyllä oikeastaan lisää kuita. Tiedät niin kauheesti kiloa. Jee, tattarattaraa! Beaconin saa nyt tehdä seuraavaksi vai? Oli semmonen osaaminen vai beaconin osaaminen vai? Mitäs tarkoittaa? Lasia, silikonia. Lubrikantti. Okei. Okay. Mitä tarvittaa? No ei sit, mä pystyn tekemään edelläkään sitä hyvää. Läpyvät, 2 silikonia. Nyt mun 2 silikonia, mun 1 silikonia. Mistä mä saan silikonia? Näistä vai noista toisista? Tuon loppukäänti voisi panna tuonne, voi laittaa tuonne. Okei, tuonne voi laittaa tuonne. Mulla on nyt 75. Hyvä silikonia. On. Mm.
Hyrketti. Komputsitti. Mites tänne tuli? Uppo. Mites täällä? Oi oi, repartooli. Mites täällä? Piikoni. Okei. Okay. Paistetaan yksi kala. Räpylät tehdään. Uintiräpylät. Kyllä, uintiräpylät 15%. Tontaa 30 oksinia. Teräs kala. Varavesi. Joo, pannaan toi takaisin tonne. No vettä sinne. Oli meillä aikaa 23.11, 9 minuuttia vielä tässä. Tämä on siis Subnautica Pelopit 02, kun eka osa nyt meni vähän miten meni. Paunaa täällä katsottu, tommonen kala, pinkaardia. Joo, kuusi, tommonen saatiin tonne repaari, tommonen ollaan saatu. Tos puuttuu, että tommonen ollaan saatu, tommonen. Ja sitten ollaan saatu tommonen, tommonen. Hetkinen, kaksi hopeeta ennen noita saada. Eteenpäin ja nyt tehdään taas semmonen, että saavetaan tämä pelimme tähän, että ei käy niin kalapaten. Niillä on 8 minuuttia aikaa, nyt meillä on tota... Hei muuten, oliko se muuten ihan oikeesti tota, noin me täytyy katsoa muuten tämä heti asia. Meillähän oli tästä tämmönen mahdollisuus tehdä tämmönen laite, onks tää joku tämmönen kuulitus? E-sample. Okei, okay, nyt mennään kaivamaan. Kyllä meillä on tilaa. Mahtuuko meillä 5? Meillä 5. Ennen kuin tämä tulee, meillä täytyy löytää, missä päin niitä oli. Yhtään muista. Täällä päin. Noista me ei välitetä. Onko se tuolla, kun ne on? Okei, täällä. Mikähän ne riitä? Missäpä meillä on? Minä nyt ylös ensin. Itsekin tää se kohtuussuunta, missä me ollaan tuolla. Jos se on joku laite, millä me päästään nopeammin. Se voi olla. Justiin pelattiin tuota vanhaa Subnauticaa tässä, niin tässä tänään. Aikaisemmin menee vähän rutiiniin tää paremmin. Mikä oli, mutta tehdään tämmönen laite, onks tää meillä, onks tää nyt joku kulkuväline, vai mikä tää on.
Pistotaan. Mikä on tämä laite? Oi joku. Tää on. Tää joku. Mikä tää on? Tommosen jutun. En tiedä, joku tommonen merkki juttu se on, että tommonen. Mikähän toi oli? Ei toi ainakaan mikään semmonen ollut, mitä mä ajattelin. Tuolla se nyt on. Se vaan ampui semmosen. Mitähän sen saa pois? Mitä tää varmaan? Saa kerättyä enää. Tää vaan ampui tuolla tommosen. Ja vaan ampuu semmoseen kuin merkin siitä. Okei. Mä näkyy tuonne vihreä. Näkeekö se nyt niinku täältä ylhäältä jotenkin? No entä tiiä. Ja se varmaan aika kauaksi näkyy. No, mitähän me sitten tehdään? Se on sen pallon löytää toisen. Joo, en tiedä yhtään. No, että vähän sekoilu. Pannaan toi tonne nyt tää. Pannaan se tonne. Ei sitä viitte nyt käyttää. Onks tässä muuten? Mitä se on tehdä tosta? Vie niin kauheesti tilaa, niin teen yhden silikonin. En tiedä mitä teen siinä, mutta oliks mun mitään? Mitä mä sitten voisin tehdä? Ensiapu. No joo, ja mulla on ensiapupaikkaa. Tän tehdään nyt ensiapu tänne. Jos käy kalpaten, niin on se hyvä olla. Mulla ei nimittäin ole ensiapua ennestään. Saadaan semmosella tietysti turvaa itsellensä. Mitä näistä saisi? Iikomi. Toi olisi hyvä saada, mutta mulla ei ole tota vielä. Ei ollut semmonen ihan mikä mä ajattelin, että kepeä on epätooli. Se on korjaustyökalu. Mä en saa sitä vieläkään. Ehkä mä tarvitsen kylmää. Missä se pallo voisi olla? Punaisia kaloja, mistä saa vettä. Vesikaloja. Tämä tekee se vesi heti ensimmäisistä. Se on tiellä. Tää tänne vettä. Thank you.
täältä uskaltaa lähteä sitten kotoa. Oi juu, ton mä haluan. Helppo pyydystää kaloja. Niin, nyt meillä on ainakin vettä täällä. Joku on 370 päässä joku juttu. Joo, mitähän me tänne jätettäis? Ei tännekään mitään oikein mahdu. Pitäis saada rautaa sitään. Joo, ei tänne mahdu mitään. Katso, jos mä teen näistä. Jos mä teen näistä, että noita. Jaa, 23.23. Me varmaan joudutaan lopettamaan nyt tää peli, koska meidän aika loppuu. Seuraava kerran jatketaan täältä sitten lisää eteenpäin. Ja jättäydytään tänne sisätiloihin tässä pelissä nyt, kun tässä oikein muuallekaan pääsen. Päästiin eteenpäin, ainakin päästiin tänne. Ja seuraava kerralla on mukava jatkaa. Nyt savetaan peliä. Noin, hyvä hommaa. Sitten me tullaan joskus toista jatkamaan kolmannen osaa, mutta nyt päästään mekin tämmöseen kapseliin. Mitä? Radioaktiivinen? En tiedä. Ehkä jotain oli. Joo, huittii. No niin, semmonen. Nyt saatiin tää oikeesti, tää Subnautica Velo Zero alkuu. Siitä alkaa etsiminen ja mitä täältä sitten löytyy. Ja tässähän on paljon enemmän kaikenlaisia ihmeellisiä kulkuvälineet, mitä ei aikaisemmin ollut, ainakin mitä videolta olen ulkomaassa nähnyt, niin tämä oli Subnautica Pelot Zeron kakkososaa, video numero 2254, ja hiukasen tämän sitten jossain vaiheessa helmikuun aikana. Massika 6 kiittää seurasta ja näkemiin!